Laidan kautta kiekkoa eteenpäin, Kantola ei saa sitä haltuun, Virrat käy vähän sen selkäpuolelta Heikkilää muusittelemassa. Sieltä tulee loisto paikka, joko menee, ei mene. Huhhuh, kun oli hieno hyökkäys, mutta ei saa Miron alli uitettua kiekkoa maaliin. Pyöritys jatkuu, nyt Von Kertinen, että pomppaa kiekko keskeulle, Karppinen pääsee väliin, Karppinen tulee. Syöttö loistavasti, mikä paikka, ja vielä ne pelaa Karppiselle, mutta hän ei pääse laukumaan. Lahtisen laukkaus sen. Sitten Timonen blokkaa ja näin kääntyy peli. Ja kyllähän tämä viihdyttävää lätkää on taas kerran ollut. Ei turhaa puhuta molemmista mestisklassikoista, kun nämä kaksi kohtaavat. Ja nämä viihdyttäviä matseja on. Ja varsinkin tämä kiekko ei tule perille saakka. Ja näin pelin painopiste kääntyy taas sitten kokkolalaisten puolustusalueelle. Nyt Hermes pääsee sitten alle. Kyllä on IPK, kun nyt Oseniec jää siellä takalla. Tankki tulee alueelle kuin vyöryvä voima, mutta Orranen aika. Kyllä Emeli Takala on nyt lähiaikoina ollut hurjassa vireessä. Siinä päätä pitempi ennestä Oseniec jää, kun Hermes on aivan hätää kärsimässä pelin avaamisessa kanssa. Löytyisikö kaista sitten näin toista puolelta? Mutta tässä ottelussa on se pelin vaade on kovempi kuin monessa muussa ottelussa. Siihen pitää silloin vastata. Janne Peltonen ja seuraava paikka ja Hermes tekee maalin. Ja mikäpä muu kenttä se on kuin tämä Hermes Nelonen. Max Mikkola iskee kiekon maaliin. Janne Peltonen heittää viivasta. Ripari pomppaa siihen edustaan ja Max Mikkola tulee ja painaa kiekon ensimmäistä kertaa. Olli Taimenee. Sai kiekon Ulvilalta. Ulvila uudelleen kiekkoon. Siellä päädyssä tekee nyt sitten duunia, mutta ei pärjää. Siinä oli parikin IPK:n pelaajaa päälle. Sitten laidan kautta eteenpäin. Robin Laukkanen hakee sen maalin takaa. Oi, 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 kun mikä harras syöttö. Suomalainen on läpi. Suomalainen veivaa. Mäkelä torjuu. Siinä oli suomalaisen paikka. Voi, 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 kun oli paikka, mutta suomalainen veivasi, mutta sen lopullinen nosto jäi juopumaan ja Mäkelä piti vain pakettinsa kasassa. Työntää sen vain eteenpäin, Peltonen rumpuun, Savolainen vastaan. Savolainen kautta Karppiselle, Karppinen Janhoselle. Janhonen pyörittää. Siinä Viirat saa sen verran häirittyä. Nyt Savolainen pääsee, hui mikä laukaus. Herra, pieksut minkä se laukoo. Savolaiselle riisto. Joo, hirmuinen pommi sinne vasempaan yläkulmaan. On kova paine Oseniec väkisin esiin ja laukookin. Se on hyvän näköinen laukkaus. Kiekkoa painetaan hänestä päätty Vesaa ja Vesaisellä päädyssä. Julius Vesaa on ollut tänään hyvä. Ja sitten on kiekko maalissa. Leo Rinkösen käy ohjaamassa. Siitä tulee hyvä paikka maskin takaa. Itsekään en näe, mistä se lopulta maaliin menee, mutta taitaa olla Leo Ring, joka siinä ohjaa toimitusviivasta. Ja näin on IPK tullut. Mikkonen polkee hakemaan, Leppänen polkee hakemaan kiekkoa sieltä maalin takaa, mutta Hermes sen lopulta. Se olipa kauniisti pelattu siinä Janhoselta. Savolainen kiekko maalin taakse. Karppinen pyörittää. Karppinen vieläkin kiekos. Karppisen heitto kohti Janhosta, mutta se on vähän vaikea. Janhosen jättö sitten Peltoselle ja Janne Peltonen tekee uran. Se on ensimmäisen maalin miehissä ja Mestiksessä. Karnaranta. Nyt saa Hermes. Oikeastaan ensimmäistä kertaa edes paineen tuonne alueelle. Virtala. Karnaranta. Mäki. Karnaranta. Karnaranta siellä keskustaa, sitten ne tekee ylivoiman maalin. Noin, se on Max Mikkola, joka sen tekee. Ja kun tässä tarpeeksi kehuu IPK:n alivoimaa ja myös sitten ehkä vähän dissautuva Hermeksen ylivoimaa, niin tällä kaudella hän on sitten Hermeksen pelannut. Ja siellä tulee saman tien maali IPK:lle sitten. Nyt Hermes puolustaa melko löysästi tämän vastahyökkäyksen ja Veikka Halonen lyö saman tien ottelun 4-2. Näiden maalien on muutama sekunti. Ja sitä mennään kyllä sitten vissiin katselemaan videolta tätä maalia. Se on upea ohjaus Veikka Haloselta. 56,4 sekuntia vielä pelataan. Sen jälkeen ollaan viisaampia siitä, kuka tästä pisteitä ottaa. Ring. Ja kiekko käy maalissa aluksi. Se taitaa tulla tolpasta ulos.
Ja lopulta takatolpalta sitten IPK iskee sen kavennuksen 4-3, sen tekee kultakypärän Jeremi Tammela kauden 4. osumallaan. IPK saa vielä tässä sen paikan rinkiekossa 5 sekuntia. Hän vaihtaa puolen, ei voita tänään IPK, mutta ei tule tasoihin enää IPK, vaan Hermes puolustaa. Ja Hermes saa pidettyä itsellään 4-3 johdon ja sitä kautta 3 pistettä. Hieno jääkiekkoottelu tänään. Mahtavasti tulee IPK vielä lähes siihen 4-4 rinnalle, mutta ei riitä tänään kovakuntoista Hermestä vastaan. Se on Hermeksen 7. voitto.